Ja jos se löytyy täältä vasemmalta puolelta, niin se painottuu sinne, niin tarkistaa ensimmäisenä tämä käsi, että saa päästänyt sitä näin ja lähtenyt siirtämään sitä painoa. Siirrät käden paikalleen ja katsot, että tämä on varmasti ei ole kääntynyt eteenpäin. Tähän tulee eteen taakse vastaava. Täällä on sun jalat. Mä unohtin nuo jalat nyt tässä tilanteessa. Keskityin vain tähän painon siirtoihin ja käteen. Tulee liikaa asiaa yhtä aikaa, jos otetaan ne jalat tulee mukaan. Kannattaa laittaa, ne on tärkeimmät se istunta ja ne kädet. Jalat tulee, kun ne on paikallaan, niin jalat tulee sinne kyllä automaattisesti. Helposti suorittua. Tämä ei ole mikään virhe, tuolla on jalan, se on kakkosella, se kävi, se on valossa, tulee tuonne se merkintä siitä. No, sit sä huomaat, että se on korjattu. Älä käännä niin kuin tuolla varsinaisesti muuta tuolla satulassa, vaan korjaat vaan näitä asioita täältä. Jalkaa vähän, kantaa vähän alas, älä varpasta ulospäin, sitten tuo käsipäin. Sä nyt täällä huomaa. Tuo keskellä. Tää on ihan hyvä, se on pikkuisen. Takana saat vähän loppuselväksi. Ja pidän suoraan, niin sä tulet keskellä. Noin pienesti nousu. Vasen käsi. Vaikka se tuntuma tuleekin nyt hyvin tonne, mutta se käsi lähtee sinne seikkailemaan, niin se vaikuttaa johon sun istumaan. Ja pudota käsi nyrkkeillä alas. Tämä on ihan hyvä.